Morjesta. Kuka tietää jostain? Tää on tää tosi hyvä. Löytyy kuski ja bussi. Kuski. Joukkueesta. Ilinausta vaan mukaan. Valtteri. Yes. Liikuta vaan, Valtteri, liikuta. Ikinä on niin komea. Mennään jo. Paine kunnolla. Punainen, ketä pidät? Punainen. Onks toi puhutteet Pia? Joo, Pia hakee illaa. Yhdessä hei. Puhetta. Danilo. Jessa, tuki. Danilo. Vielä saatte mahdollista. Miriakot, millä tuva. Koko Lauteepeen joukkue menee ratkoon. Kukaan sanoo, että näitä niin. Kivasti lähellä Samu. Mene jo! Aloittaa! Vielä! Hyvä pallo, Milo! Tuki vie! Lähellä vielä, aina paine! Auta! Nälkäisempi nytte! Kysele Vehde. Vielä! Minä Valtteri! Vielä Valtteri! Eskonna! Jatkaa Valtteri pressa sinne! Valmitti auttaa kaveri koko ajan! Sitten kapeammalla! Voidaan mennä, joo! Enemmän liikettä! Tee vaikeeks! Hyvin luettu, Milo! Liikutaan vaan! Hienoa! Pystyykö haastaa? Ei lähellä, pysy kohdalla! Mennään! Eli mukaan! Eli hei! Jos vaan mennään seuraavaan koneen! Oi! Paine! Kahdella punainen, kahdella halu! Jatka punainen peliä, se oli paitsio, jatkaa! Amireelis, Mennään! Saadaanko boksi, joo! Hei, tuo sivureat, mitkä tulevat tänne Oma paikka, yksi oma paikka! Kukas enemmän laidasta? Okei, ja sit halutaan mennä, hei! Joo, Murikoi! Käteen vaan!
pojat lämpimiä ja valmiina. Koronen just näin yli paikattu, Koronen tullaan vielä. Vielä paine! Paine yhdessä! Jesi! Vielä just se! Vapauta tähän! Anna paine vaan! Kepponna! Leevi, saat poikki siihen! Ois tuo eka konna! Sit mennään Valtteri. Se tuli sitä edelleen. Taka-alue Daniel, taka-alue! Siellä loppuun sitten. Kova! Täydet Eelis! Väliin Eelis oli! Nosta vaan Jolle, etuma siinä, nosta vaan. Jäti pallolle! Keskustaa, Konna, keskustaa! Joo, pitää reagoida. Amirilli pyydä heti! Reagoi, nosta niitä just näin! Ees, hyvin lähellä nyt! Me vaan, Konna, me vaan! Ei! Älä kävele! Mitä aika mulla oli? Hei, 4 jää kävelee ylös! Varo! Me vaan, Konna, siihen! Asta! Kaali! Takaapua, hyvä kääntää! Seuraava hei! Hei, boksista Ramo! Vielä Outi, vielä! Väännä! Eikö teitä keskusta? Hyvä Ilisen, nyt reagoi! Järkeä! Poikki! Pallo hei, pitää saada tappaa! Päälle vie! Keskellä sitten! Kaali! Ohimaa Valtteri, ohimaa! Hyvä! Takapailu! Jolle! Joo, Lukas! Tuu! Jolle! Seuraavasta pari. Tasapaino tarjoaa! Eli me heittää! Nosta! Jos syöttää se haaste, pistää aina puolelta. Ei, Nilo, kontrolli Nilo! Hyvä on! Tanttu, Outi, voitte levittää vähän enemmän, selkeästi oma pelaaja, just näin. Vielä! Tuu! Mukaan hyvää liikaa! Kovasti! Oikeutta palloa! Koronen! Me pitää ottaa kovasti siihen palloon, Mikki, hei! Amir! Pallon tuolla laidassa. Tsekkaa se, että sä et ole liian kapealla. Tykkää pelata puolenvaihtopehdeen tänne. Ei no tsekkaa! Koko ajan kontrollissa tää pelaa täältä. Tulee sitä puolenvaihtoa, pyrit tsekkaa se, ettei pääse pelaamaan. Ja etää siinä tyville. Hei, pallolle! Rohkee! Liikutaan! Hyvä reaktio, Samu, vielä voita kahdellaan! Alle tuki! Hyvä sähinää! Nouksu, pysy vaan! Oma paikka tiiviinä. Antoi seuraavasta. Boksin paikalle 10. Päästä. Ottu tukellissa. Voita vielä! Jes Veikko! Täyden tuki sinne! Paave oikein Danielin paikalle. Ratkaista prässiin, mikä on ollut hyvä. Katsokaa matsi. Jatka sitä aktiivisesti sinne prässiin. Amir! Tuu siihen, tuu vielä! Konna hyvä!
Kurina. Levi reumaa joo. Niin voi Jussi tulla. Jussi menee ylemmälle. Nyt löytyy. Näin. Vaikee on! Yksi tiiviiksi jo. Ja sit mennään. Käänny vaan. Valinta! Hei, Punainen! Keitä! Hienoa! Käteen teille! Vielä vaan, prässä, pidä paine siellä yksi, pidä paine! Hei, Konne tulee Rako nyt, tulla alasi! Hei, Punainen taas! Koko ajan liikee! Älä jää kävelemään! Vielä vaan! Yes! Sun ovia! Ei tuohi! Passi! Siellä, reagoi vaan! Ja Noksu! Jatkakaa! Ehkien Ponna! Niin jo, hieno liike! Loppuasti! Sinne mennään! Anna vaan! Liikkeet! Ei Samu! Pitää uutta vaan! Ui! Vielä! Pallo! Ei, kulmaa! Mukaan! Tässä loppuasti! Ei vaihdetaan, Alva Niilo vaihto! Hei, Samu. Älä joudu ottaa taaksepäin askelta. Ennakoisesti pitkä pallo tulee, on valmiina. Vihreä nyt pitää haluta enemmän! Vähän tiivistää. Aloite! Hei, loistavaa! Hyvä duunia, tee upeeta! Jussi nosta vaan, se on sun pelaaja nyt siinä. Vielä oivaa, vielä! Vielä Veikko, vielä, tuu! Jatka Mio! Hyvä Pave! Pallo! Hyvä Jussi! Vali, vielä mennään! Jatka heti! Jes, näin just, reagoidaan oikein! Paljon tilaa, hei! Ja! Loistava Punainen! Kahdella! Okei, hyvä Ali! Sama paikkaa! Kiske! Vielä! Puhe! Hyvä juoksu! Hyvä Konne, mennään vielä! Vielä Konne lähelle! Hyvä kasvu, hyvä työ! Samu! Kommunikoi! Mohe! Enkä mistä puhuttiin? Nyt puhutaan! Edoille! Valinta Reiska! Esa jeesaa toinen! Joo, Konna, hei! Ja näin Konnan paikalla kärkeä. Saadaan säilytään.
pelissä. Loistava punainen. Vedoile vaan. Kassu. Sinne. Vielä. Lallate! Jos ei löydy, niin minne mennään? Sä voi laittaa sen vaan siihen maahan ja sen jalanteen päälle. Ei se oo semmonen. Yksi nostaa. Pave! Se on teidän välistä pelaajia. Vielä loitto, vielä! Vielä Kaapo. Eikö täällä sulla? Täällä vie! Espave! Pallolle punainen, pallolle! Meitä Antto Vielä, keskustaa. voita se! Prässi! Rohkee! Vielä! No ei sitä mitään tuotta 3 minuuttia. Anton alempana Antoi. Siinä 11 vieressä. Vase. Ei. Konna! Ei, Anton! Jos Konsta lähtee ottaa paineen sinne ylöspäin, pelkästään keskustaa, se muodostuu nyt auki koko ajan. Jes jolle! Syötä vaan! Paine! Täällä on nälkäisempi nyt! Liikutaan! Mene! Pitää mennä! Pallolle Antto seuraa pelaajaa! Pallo! Hienoa! Väinö! Vielä väännä! No meille jäi! Jussi, ota pallo käteen vaan! Tää vaiheeta. Koska tuli vaan. Liike punainen, liike! Halutaan vihreinen! Noin, älä tuu tänne turhaan, jätä sen teille. Pallolle pressi! Nyt sä voit ottaa sen, nyt sä voit Vielä! Ei mitään, hyvä oli. Sitten yksi reagoi, kavenna sieltä. Hyvä yri. Oma paikka. Reino nyt voitettiin boksiin. Levi sun on! Evo, baby! Sitten mennään Tino, pressaa. Ja tuki asuu! Lähempänä. Kamppaile. Vielä. Eino! Ja anta. Maali! Kamaan oikeesti. Käsi! Jatka! Yksi heettualue! Vielä! Mä haluaa tehdä nyt. Vielä on nyt tue. Pallo! Anna! Nyt pakka ylös! Ei tarjolla vielä, esillä, pyydä. Jes jolleen. Idea loistavaa. Minä lähemmäs sinne muita! Joo, se mennään vaan! Maalille vaan. Pallo, liiku mukana! Hyvä, näin. Pakaivet! Hyvä Pave! Kontrolloi! Pallille! Jussi mukaan! Saali vihreä! Levi, kakkoset. Ipa kontrolloi! Jes, Veikko! Apuja Kaapolle! Ovetti hei, pitää voittaa kaavana! Nyt on ylivoimin, nopea! Saali vihreä, hyvä hyökkäys. Lukas, hienoa, maalille! Vielä sattuu, ei tuohi!
Jussi, sulla on täällä sit. Jussi reagoi! Nyt palaa vielä Suomi sinne! Joo, hei, Leevi. Otat aika levällä. Mene! Apu jo! Vava, keskipeikko, tuki siihen, tuki! Vaan vielä tie, pressää! Saikkaa hyvin puolustettua vielä! Vielä! Kaikki yhdessä! Hyvä valinta, Eino! Leevi, sun on! Hyvä idea, Ari. Vielä vaan siihen! Kato Jussi! Ja hyvä! Tuu vastaan, koe! Ylemmäs vaan, hei, yhdessä! Käänny! Kovempi! Mene vaan, mene vaan! Pave ääni mukaan, hei! Hyvä lähtö oli! Boksi! Hyvä Linko lähti. Mene vaan! Come on! Näin! Palve pikkuinen Suomi! Pidolta boksi. Ottelu ei päättynyt. Meiltä puuttuu nyt semmonen elämellinen raivo. Halu voittaa Mikä pitää korjata? auttaa kaveria. Että on paljon tuolla puolen pelaamista. Värvänä! Esatte! Normaali juttu, me pidetään. Mä voin Veikko, mene oikeaan laitaan, Nyt ajetaan täysin jokainen puolella. Nyt täysin. Altti mene. Come on, mennään! YKKTPV! Tää loppuu. Maalille! Sopivasti sun peliä. Se on! Sinne vaan. Hyvin niin oli tukena.
Hyvä Daniel! Daniel! Sille tuosta jo. Kohta menee Daniel! Mennään! Viemo! Jesa, Jesa! Kommunikoi, pyydä pallo! Hyvä kroppa Konna! Hyvä valinta, Nipa! Ei käynyt Kapo! Sanoin vielä! Yes, Daniel, hyvä paine oli! Just näin Daniel! Hyvä Daniel! Kyllä nyt vähän paremmin pitää. Jos näin Nipa hyvin kontrolloituu. Lähemmäs kovempaa! Viemo! Hyvä paine Daniel, joo hei! Kiva nähdä, nyt on energiaa hei! Mahtavaa! Oikealla puolelle! Niin siinä se... Taro selkää! Loistava Elis! Danilo vielä! Vielä Danilo! Hyvä Kaapo. Vilma! Joo. Vähän! Lähellä vielä! Hyökkäys! Pali! Leikkaa se painossa nyt! Pitää pitää! Pidä paine liikkeellä eteenpäin. Hyvä vihreä, hei! Uskotaan nyt! Sinne niin! Vielä. Vielä. Loistopallo! Joo, edelleen! On Sainaa vielä! Ei mitään, Konne pystyy vaan! Seuraavaan tilanteeseen mennään! Vielä vaan kavenaa Eetu mukaan, teidän välissä pelaaja. Ei, hyvä Aasto, jatkuu! Jääny vaan! Konna! Raakut vielä! Oli oma paikkaa! Hyvä sit kanssa Tino Duuni, hyvä Veikko! Reino palaa! Teille kohde, keskikenttä! Hyvä kontrollissa! Hyvä Yri, oma paikkaa! Taas mukaan Eetu teidän välissä! Vielä! Haluttaa! Kulma. Rope. Maali Amir, vähän kuu. Ota ylhäältä. Punainen aktiivinen. Haluttaa! Hyvä oli Alva! Hyvä kulma! Uusi kulma! Mennään. Vartioi se oma nyt! Ami vastaan siihen! Hyvä Idis Eetu, hyvä Idis! Pakko kasaa taas! Onko pidempi, jos tulee 2? Meno jo! Vielä! Rope! Hyvä! No nyt pitää mennä lähelle! Hyvä pyörii! Nikun pallo! Hyvä idea! Pakko kassaa nyt, hei! Hyvä puhe! Mennään! Tullaan vielä alas, siellä se duuni. Ei kaikki nyt saa, mut Jeesaa vielä.
Daniel, mennään! Meillä drive-kaan! Mennään! Alussa jo! Koko ajan valmiina! Ylhäältä! Pitää mennä! Kentällä vielä. Lapuhe noksu! Tava, viiva pitkin niin panna, viiva pitkin. Joo, konna! Hyvä Reska! Sori. Daniel ylempää, noksu, tippu noksu! Daniel ylempää! Amireelis! Vielä apuja siihen! Lähti seuraamaan! Bravo, niitä loistopallo, Daniel! Vielä! Koko pakka ylöspäin! Käännä kroppaa! Yksi pressa, Antti Santtu, just näin! Olki pelillä aina. Jes, Iikka, just näin! Jotain toinen sanoo. Upeeta! Oikein laittaa. Hyvä yksi, hyvä pressi! Se sun nostaa oikein päin. Kuka luulee, että mä odotan Hyvin lähellä loistava reagointi, Nipa! Hyvä vaihella! Daniel, tuu! Reiska, tuu! Korhonen, keskellä, pohjalle, pohja! On niin, välissä puhuu. Nälkää! Pakkaapa hienoa. Jes, Santtu, Tulee Milo sinne. Heti on näin. Loistavaa. Mennään Santtu, se on sulle. Asu, halutaan se työ olla ajoissa siellä. Taas on pikkasen myöhässä, on ajoissa paikalla. Valmis jo! Halutaan taas! Vaattu Santtu, oma paikka, Hypsi, oma paikka. Vaihtoehto. Salli vielä paine sinne! Marjo tuki milloin vielä. Iso Valttisi, iso. Vielä. Valtteri, liikuta aikaisemmin vaan palloa. Aikaisemmin syödä. Paikka vähän. Oma paikkakaapa heti paine. Liikuta peitte. Kovan on siitä. Tää voi mennä vähän lähemmäs vaan. Hyvä toimisto, se on joo. Rooli konna. Pois sieltä Kalaverkko. Päällä milloin lähdetään ja Sieltä poppii. ja aktiivinen siellä. Aktiivi. Seuraa. Hyvällä, Nipa, tuu vielä. Pienellä vastalla. On suh! Hyvä puhe. Tullaanko ne vielä? Otetaan metri. Seuraavassa. Kove. Vase. Kalli eikä valuta mihinkään alas nytte! Nipa, puhe vaan Nipa vielä. Hyvä puhe oli. Hyvä konna. Haluaa tehdä nyt.
Vielä! Nyt me ollaan jo konna, ei pitää ottaa ne askeleet. Tullaan. Ei, se on keskusta auki nyt konne, tuu sinne keskustaan. Illi pyydä heti. Ei, konna, 13 täällä, ei ihan vapaa, tullaan. Vielä! Felix pallo kätteen! Hoidoi keskusta, ei. Matias, ota aikaa! Ootko valmiina? Puhetta noissaan! Heve Niilo. Vie vaan! Näin! Leivi Sunno! Hienoa! Lähellä niitä tuli Esa vielä. Hyvä voitto nyt on loistavaa. Käynyt ilman se Kroope! Nyt on Leivi sun kalla. Vie vaan! Levi Niilo! Oi pyydä! Lähellä toinen, kun ne tullaan vielä. Okei, odota! Niilo, Alva, Leevi, vaihdetaan! Esjolle! Jatka Illi, jatka vaan. Hyvä liike. Konatte! Atte! Jolle! Tullaan! Ihan kiinni. Mutta tuki siitä, että Soraisen seisot puolesta kentällä. Lähempänä! Sisään! Ja reagoi! Siellä Rope, hyvä! Oiva. Jatka, vaikee. Mutta vaan Jussi! Vielä! Jees, kamoi vaan! Hyvä vaihetaa. Hyvä, Konna tuu. Noksu, tuu. Tekee hyvä oli Illi. Ja toimitus Pave. Liikkeet punainen. Hyvä oli Samu. Hyvä Samu, hyvä yritys. Paine Paavo, reagoi. Noin nyt on hirveä etäisyys, jos ei ihan keskelle, niin Tsekkaa. Aiku kiva Tino! Ja sit reagoi! Yes. Tarjo tuki. Tipu vaan yksi! Tipu vaan! Tiivis! Kiva peli. Rokevaa! Rakas sinne ylöspäin, hei! Muutki! Poikki siihen. Pave! Saadaan pallo! Anna vielä lausu, joo! Oi! Liiku mukana, punainen liiku mukana. Tuu vielä Jussi siihen. Hoita vielä lupaa. Duunia! Ja! Pieni Jussi! Kalo keskelle! Koko porukka nytkö! Jatkoi vähän vielä. Auta Kassu! Pitää auttaa kaveria! Hallintaa. Enää vielä Pave. Ensal suu. Kassu sinne nyt paine! Ja ylemmäs!
Hyvä Tino, hieno prässiin. Out! Käännä! Pelaa, kassu mukana! Vielä Jussi! Jees, vielä! Ajatus hyvä. Nyt joudut mennä uudestaan siihen. Ja siirto! Lasu sen sisään. Sinä voit tulla heti vaihtoksella. Moi! Pove, ei, tänne! Tää laite, Pove! Heitä se välisi! Kassu auttaa! Punainen ylhäät kiinni! Reino, tuoksista Reino! Hei! Pitää saada ykkönen! Avansuu! Tuve! Pallo liikkeelle vaan! Reagoi! Ei tuomari sano kyllä. Rauha! Käännä! Hallille! Nosta! Yritys vielä jatkuu, Vihne! Ylhäältä vaan rohkeasti! Älä valua! Poikki nyt siihen! Hei! Nopeasti pallo! Hei! Laita vaan! Lassulla, lähtikää taempaa! Kes on paikka Kaapamies? Oikein hyvä peli, Punainen. Tarkkana vaan paikka. Maali! Jussi kävikö? Jussi oli! Rauha! Jatketaan vaan! Rohkeasti ylhäältä nyt! Laato tulee selältä. Ilmasta! Vielä! Kiitos jännityksestä pelistä. Pave tippuu, Pave! Tuu Jussi! Levikentälle! Tää oli! Kulma! Leve Jussi! Sopella!
Voisiko tulla huono? No niin, kiitos.